kierroksen. Ottelu PK35 Vantaa Helsingin IFK jatkoaika voittoon PK:lle. Aloitetaan IFK-valmentajasta Jani Honkavaarasta. Kerro ihan omat mietteet tämän päivän pelistä. No, lyhyesti PK oli vähintään lukemien verran parempi joukkue tänään. Että meillä oli hetkiä, mutta ei tarpeeksi laadukasta pelaamista tänään. Meillä oli vähän puolustusvoittoista taktiikkaa ja se kysyi meidän hyökkäyspelin ihan totaalisesti. Että muutamia juttuja. Alku oli ihan hyvä ja sen jälkeen oli aika pitkä aika PK-hallintaa ja sitten taas toisen puolen alussa oli muutamia hetkiä, että oltiin ihan hyvin pelissä mukana, mutta vähän semmoista epävarmaa ja ei kovin selkeää koko ajan. Sikäli harmi, että jotain tästä olisi ollut raavittavissa ehkä että toi tuli tommonen virhe tuossa vielä, PK teki tuon voittomaalin, mutta ehkä voi sanoa, että ansaitusti, että kyllähän heillä oli sillä sauvoja sitä ennen ja pari semmoista keskitystä, mitä ei pystytty puolustamaan. Se siinä. Miten tämä sitten toimii vähän niin kuin kenraaliharjoituksena sun mielestä Veikkausliigaa varten? No kyllä tämä vähän eri kilpailu oli, että toivottavasti me ollaan Veikkausliiga kun alkaa, niin ollaan pikkusen valmiimpia kuin tänään oltiin, mutta meillä on vielä yksi peli tässä Honkaa vastaan ensi torstaina ja siinä pitää vähän tuommoista kasvua ja koulutusta kanssa tehdä, että on hyvä lähteä Veikkausliigaan. Jose, how would you describe the game today? Well, was in the direction that we thought that can happen today because I think today the approach of IFK was different than the last time. I think the first 10-15 minutes the performance of IFK was really good, and from there I think that we get the control of the game but no the control of the chances, and maybe in the best moment of IFK or in the worst moment of PECO we got the goal, the Gerais goal, and I think that the second half was totally different. We have, in my opinion, totally control of the situation, and the kind of defending of sorry for my English, okay, but the kind of defending of IFK was different too, and I think that the title is coming, so we have control, only getting the control of the counterattacks of IFK in the second half, and okay, the extra time is everything can happen during the extra time because the players are tired, the mistakes are coming in every attack or in every defensive action, so everything can happen during this minute. So we are really happy because we can continue in the Suomen Cup, and for us was a really difficult week because we lose players in the Kotka game. We still losing players today because many reasons in this game, so we'll see what happens the next week, but actually we are really happy with the result and with the performance, of course. Okei, niin sitten Konsta, miten tuo pelaajan näkökulmasta tänään sitten tämän päivän ottelu näyttää? No, olihan ensinnäkin tietysti kun on HIFK vastassa tuosta näkevä naapurista, niin asia mahtava lähteä pelaamaan noita derbyjä. No, itse asiassa aika lailla yhdyn tuohon aiempiinkin kommentteihin, että jonkun verran ehkä meidän komennus siinä mentiin, mutta tosiaan niin kuin eka puoli aika samoin kuin toi Rive tuossa sanoi, niin ei siinä varsinaisesti niin kuin silleen, että me ei hallittu niin kuin maalintekopaikkojen valossa, vaikka hallittiinkin palloa. Silleen aika tasainen eka puoli aika, vaikka se näyttikin ehkä siltä, että meillä se pallo enemmän oli, mutta tietysti se on pelaajan näkökulmasta aina sellainen, että kun tilanne on tasainen, niin sit just se, että siinä voi käydä mitä tahansa, kun joku tekee joku huippusuorituksen tai joku vaihtoehtoisesti sitten epäonnistuu, niin siinä voi käydä mitä vaan. Joo, kiitos.
voi lehdistön edustajat varmaan kysellä sitten ihan vapaasti. Hyvä. Kiitos. Kiitos.